Ah, you piece of. This is on you. Nothing happened here. I'm not fixing anything. Cousin unfortunately hit a train. Had nothing to do with me. I want no jail time. Rear engine car. Either way, I'm getting out of here. Hope grandma's still awake. Nobody tell grandma. Wow, that is some awful death. I will take you home. Säkin kotiis. Sä oot kyllä yks kyrvä syy. Alkaa kyllä riittää jo tämä puskaratio tältä kerralla, mutta eiköhän nyt sitten laiteta toi. Aina rock'n'rollia, kaikki on niin rock'n'roll.
cousin. Odotettavissa huomisiltaan asti. Suomenlahti, Pohjois-Itämeri, Ahvenanmeri ja Saaristomeri. Etelä- ja lounaan välistä tuulta 8-12 metriä. Enimmäkseen hyvä näkymä. Selkämeri. Etelän ja lounaan välistä tuulta 8-12 metriä sekunnissa. Päivällä tuuli voimistuu. Iltapäivällä 10-14 metriä sekunnissa. Enimmäkseen hyvä näkyvyys. Yöllä paikoin vesisadetta. Merenkurkku ja perämeri. Voimistuvaa etelä... Go jail. Vitun mulla. I'm back, by the way. Leaving now. Maybe not just yet. Not even. That was some bullshit right there.